Morjes, se olisi sunnuntai nyt sitten. Meikäläisen on tällaista pientä krapulan poikasta liikkeellä, eli pahoittelen jo etukäteen, jos tulee jotain sekavaa juttua tai sitten jotain jumitusta. En tiedä, mä heräsin aamulla, niin vittu päässä pyöriko viimeistä päivää ja nivelet oli ihan vitun jäykkänä ja kipeät nestehukan takia. No se on nyt korjattu sitten ihan vaan vedellä. Mä ajattelin, että miten mä voisin maksimoida vielä tätä kurjuutta, niin kattelin sitten tämmösen leffan kuin Ghost Lake. Mä en tiedä, näkyykö tässä. Tai näkyykö sitä siinä kuvassa. Tää on 2005 vuonna valmistunut jenkkiläinen kauhuleffa. Pituutta on 147 minuuttia. Mua peloteltiin tuolla paljon, että toi on todella paska. Mun lainattiin toi parisen viikkoa sitten. Mut nyt mä vasta uskalsin katsoa sen, koska mä odotin jotenkin todella paskaa kokemusta. Pahoittelut vaan Kristalle, että on pantanut vaikka sanokin, että ei ole mitään kiirettä palauttamisen kanssa. Ensi viikon treeneissä sit viimeistään heitä, jollei muuten niin pasistin matkaa tuon, niin saat takaisin sitten. Tosiaan niin lähdetään liikkeelle siitä, että toi on tehty 2005 ja mä oon nähnyt arviolta 600-650 kauhuleffaa. Mutta ei ole niin kuin siinä mielessä aika yllätys. Sillä on niin omalla tavallaan positiivinen yllätys. Kyllä mä itteni pelottelin ne kaksi, mä katsoin joku leffatykin arvostelun. Se olisi saanut 2.5, IMDb oli antanut 2.4 kymmenestä muistaakseni täynnä käyttäjät. Toi on niin yllättävän kuitenkin positiivinen kokemus siinä mielessä, että mä pystyn katsoa se kuitenkin loppuun asti. Ei mun tarvitse polttaa kuin kaksi sätkää sen aikana. Kaveri oli kuulemma löytänyt tuon roskiksesta. Ja no, en tiedä. Se sitten vähän lisäsi tuota jännitystä vielä, että kuinka paska leffa on oikeasti kyseessä. Mutta joo, nyt tulee tämä jumitus. Olen pahoillani. Lähdetään nyt sitten arvostelemaan tätä sillä lailla, että mä oon todella huono niin arvostelemaan mitä näyttelijätyötä, koska mä en itse vittu ole mikään näyttelijä, mulla ei ole vittu varaa arvostella sitä yhtään mitenkään, mutta tsekkailin sit tos noin, että osa noista näyttelijöistä ja suurin osa niin oli esiintynyt lähinnä jossain lyhyt leffoissa tai lyhyt filmeissä. Et siihen nähden mun mielestä toi toimii yllättävän hyvin. Kyllä noin kuitenkin, vaikka ne paskoja olikin, niin kyllä nyt voitti suurin osa suomalaisista näyttelyistä menneen tulle. Leffan budjetti oli 110 000 dollaria, anteeksi. Niin siihen nähden mun mielestä toi oli ihan hyvin toteutettu. Ja sit kun tosiaan ottaa huomioon, että toi on 2005 vuonna tehty. Totuushan on se, että 2002 vuoden jälkeen tehdyt kauhuleffat, niin on 90% aika paskoja. Tuolla tasolla arvosteltuna, niin mun mielestä toi on ihan semmoista kohtuullista keskitasoa. Kyllä ton kerran kattoo, mutta ei välttämättä enää toista kertaa. Mutta lähdetään nyt vähän suplii tätä, niin juoni oli mun mielestä ihan ok idealtaan. Siitä tulee yksi piste. Näyttelijätyötä mä en lähde arvostelemaan, koska pienten budjettien leffoissa muutenkin on mitä on. Tunnelma, siitä tulee puoli pistettä.
Ja sitten se, että on kuitenkin jakso katsoa loppuun, niin siitä tulee sitten puoli pistettä. Ja sitten, niin, siinä näkyy tissit, siitä tulee puoli pistettä. Eli ne on niin harvinaisia, niitä joutuu kyllä katsoa leffoista. Niin sanoisin nyt arvosteluksi tähän, että 2,5/5. Eli ihan perus 2000-luvun keskitason leffa. Että jos toi jossain tulee vastaan, niin ei siitä paljon kannata maksaa, että joku 2 € ihan maksimi. Sekin vaan, että jos on kauhuleffa keräilijä. Niin. Mutta joo. Ihan ok fiilikset jää siinä mielessä. Tämä ei tule kuitenkaan sitten mitään sen enempää traumaattisia kokemuksia. Sen takia, että olisi ollut niin paska. Mutta eipä tässä muuta. Tästä tulee nyt todella paskaa arvostelua. Mun pää toimii ihan niin helvetimoisella viiveellä. Mutta joo, tässä nyt tämä arvostelu tuli, niin mä lopettelen tämän nyt tähän. Ja ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Morjes!